Haavikko on eri yhteyksissä kirjoittanut Kekkosesta. Harald-kuunnelmat ovat vain vähän verhoiltu kuvaus pienestä maasta, josta sen suuri hallitsija teki luonnollista kokoaan suuremman, kaikkiin kysymyksiin puuttuen ja kaikkea johtain niin kauan, että hänestä tuli kuningas Harald, pitkäikäinen. Haavikko kirjoitti Urho Kekkosen vuosisatainen muistelmateoksen esipuheen sekä jaksot vuodesta 1918 eteenpäin. Viimeinen haastattelu Tamminiemessä kuunnelma taas käsitteli jo syrjäytynyttä ja eristynyttä Kekkosta, joka eräänä päivänä sai vakavan terveyskohtauksen ja alkoi muistella elämäänsä hallinnon palveluksessa. Tämä kuunnelma esitti aivan uudenlaisen Kekkoskuvan, hallinnon piirissä toimivan miehen, joka viihtyi tässä kaiken kattavassa elämänpiirissä. Kekkonen, Urho, 10 roolia Suomen historiassa, on televisiokuvaus, joka tapahtuu ja on kuvattu Tamminiemessä, nykyisessä Urho Kekkosen museossa. Se esittää itsensä tapaisen Kekkoskuvan, jonka hän loi ja antoi muuttua kaiken hallitsevaksi, kaikki tietäväksi ja ylivertaisen vahvaksi ja viisaaksi hahmoksi, jonkalainen hyvin sopii ja mahtui yksin yhden miehen ja yhden opin maahan. Kalle Holmberg, joka nyt esittää kommentaattoria ja Kekkosta, on ohjannut Paavo Haavikon näytelmistä Agricola ja Kettu-näytelmän Helsingin kaupunginteatterissa. Ne vahvimmat miehet ei ehjiksi jää, eli äiti tietää kaiken paremmin Turun kaupunginteatterissa. Oopperat Ratsumies ja kuningas lähtee Ranskaan Savonlinnan oopperajuhlille. Sekä televisiosarjan Rauta-aika, joka sai myös Prix Italia-palkinnon. Ensimmäinen roolini Suomen historiassa oli se, että olin liian nuori jääkäriksi. Onneksi. Näin alkaa tämä teos. Ja tulee nähtäväksi, että päättäväinen ja sitkeä tahto ratkaista edessä olevat ongelmat saa jatkoksi itsenäisen uran ja elämän, kunnes sitkeys kääntyy itse itseään vastaan. Viimeinen roolini Suomen historiassa oli se, että miten hallitsijasta tuli olkikupu. Ja miten se nyt taas kävikään. Tahdon muistaa. 55 minuuttiin on mahdutettu suurmiehen elämä ja hänen kansansa kasvu ja kehitys ankarien aikojen lävitse. Ensimmäinen roolini Suomen historiassa oli se, että minä olin liian nuori jääkäriksi. Onneksi! Historian näytelmässä on roolien merkitys ja suuruus ratkaiseva. Yhdessä kesto- ja lukumäärän kanssa. Vasta roolien muuttuvat ja toistuvat kuviot paljastavat ihmisen. Historia ei ole ennalta määrättyä. Eivätkä voimasuhteet sinänsä ratkaise sen kulkua. Siksi tämä päivä on hyvä hetki katsoa taakse. Minä olin päättänyt lähteä. Perspektiivi oli nyt sellainen, että aika niin kuin oli työntämässä miestä matkaan. Sen minä tiesin, että Saksaan lähtevän takana kyllä perspektiivi oli toinen. Se yhdisti taaksepäin katsoessa kiskoparin yhdeksi pisteeksi. Hitsasi ne kiinni toisiinsa. Kun mies menee historiaa kohti, näyttää yhdeksi hitsattua kiskopari aina lähemmäksi tullessa avautua. Eihän sitä saattanut huudella, että oli lähdössä. Mutta oli siinä lähtemisen maku. Kävin ja tanssitin tytöt jäähyväisiksi. Mutta niin siinä kävi, että ne olivat turhat jäähyväiset.
ilman lähdön iloa ja tuskaa. Olin liian nuori jääkäriksi, 17-vuotias. En ehtinyt. Olin liian nuori jääkäriksi, koska he olivat jo viime vuosisadan lopulla syntyneitä ja olisi pitänyt sattua syntymään aikaisemmin. Mutta kansalaissotaan taikka vapaussotaan, kuten silloin uskoin, olin sopivan ikäinen vapaaehtoisena. Mutta kun nyt ajattelen sitä, mitä minusta olisi tullut, jos olisin ehtinyt ajoissa mukaan ja Saksaan, niin muistan kauhulla, että vuonna 1945 olisin ollut lähes 50-vuotias jääkäriupseeri, virkaeroa vailla elämäntyönsä tehnyt. Vuosi taikka kaksi minut heistä erotti, mutta se vuosi oli puolen vuosisadan pituinen, tulevina työvuosina. Mies kasvaa roolinsa mukaan. Sitä mukaan kasvavat myös hänen roolinsa. Ja niin kävi, että ensimmäinen roolini tämä jääkäri, jota en ehtinyt saada, kävi minulle tärkeimmäksi. Sillä se avasi portit monille muille, näkyville rooleille. Mutta sen minä päätin ja pidin, että jos vielä kerran kutsutaan, niin minä siitä kutsusta lähden. Enää en myöhästä. Toinen roolini Suomen historiassa oli kova suomalaiskansallinen rooli. Ruotsin kieli oli kuin herraskieli. Vieras omassa talossa ja osa kansasta vierailla veräjillä. Niin minä tahdoin, että ruotsalaisesta Suomesta tulisi yksinomaan suomen kielisten sinivalkoinen maa. Ilman sitä ruotsalaisperäistä keltaista väriä sinisen rinnalla. Ja että hylättävä olisi myöskin se työläisten punainen väri. Ja sillä tavalla poistettavaksi tulisi sekä keltainen että punainen. Vanhat keisarillisen Suomen värit jo historian roskakoriin joutava. Pesäpallo. Se oli Pihkalan keksintö, jotta yhteis- eli joukkuepeli tai ryhmän kokoinen, kiväriryhmän se joukkue on. Joukkue, joukko, pesäpallo. Sitten tuli se hiihtolomaviikko, että kaikki oppisivat murtomaan hiihdon. Siis hiihdon umpihangessa ja metsässä, saarrostuksen ja liikkumisen. Kyllä Suomi oli 30-luvulla menossa siihen, että siitä tulisi hampaisiin saakka aseistettu maa. Mutta sillä ei ollut hampaita, aseita. Mutta asenteita oli koulutuksessa. Perustettiin se hiihtolomaviikko, murtomaa hiihto. Ja alettiin Suomen mestaruuskilpailut suunnistuksessa. Suunnistus. Perustettiin Suunto Oy. Ajansuunta oli jo perustettu, se oli lehti. Sehän ilmoitti 1944 lopettavansa ilmestymisen toistaiseksi. Mutta tärkein oli se, että Kansaneläkelaitos eli työvoimarekisteriviranomainen sai tarkat tiedot kaikesta työkykyisestä väestä. Siinä oli mukana kädetön sahan työmieskin, koska se pystyi työhön. Ja ne kaikki olikin löydettävä ja löydettävissä
kun sota siitä tuli. Että oli tämä kansa hampaisiin saakka aseistautunut. Paitsi ei ollut hampaita eli tykkejä. Siitä se olikin. Ei muuta. Ei pidä tehdä mitään ajattomalla ajalla, sanoo Paasikivi. Sitä se tämä Pihkala ei ymmärtänyt, että suunnistus on hyvä asia, mutta nyt sota oli jo ohi. Jos se Jefreitteri, Suomen jääkäri, olisi osannut suunnistaa Aajoen jäällä talvitaistelussa vuonna anno Datsumaalle, niin siellä olisi lojuttu korppien ruokana koko joukkue. Minäkin, jos olisin ehtinyt mukaan. Mutta kun se ei osannut, vaan suunnisti koko ajan vyöllään olevaa Mauseria kohti, otti siitä sen metallisen pohjoistuvan, niin että koko komppania eksyi hyökkäykseen ehtimään. Ja siellä olisin lojunut minäkin, muiden mukana, jos olisin ehtinyt mukaan. Mutta kun en ehtinyt. Minun osakseni tuli suurten joukkojen organisointi. Juuri suurten tapausten edellä. Tarkoitan sota! Urheiluväki jäi kahdeksi liitoksi, mutta Suomen valtakunnan urheiluliitto, eli SVUL, ei ollut mikä tahansa peräkylän urheiluseura. Se valtakunta siinä nimessä, se tarkoitti totta. Sillä oli toimialueena koko Suomen vallankunta, aina Äänislinnaa, Äänistä ja Petsamoa myöten. No sitten se pieneni, mutta virastovaltuutettuna minulla oli komennossani, ilman että ne sitä tiesivät, koko virastolaisten armeija. Sehän oli osa sitä väkeä, joka oli luetteloitu jo ennen sotia, nimittäin Kansaneläkelaitoksen listoihin. Kaikki työvoima oli siellä, ikää ja koulutusta myöten, ihan niin kuin sotilaat armeijan roolissa. Se oli ainutlaatuinen asia maailmassa. Siksi Saksa sen hävisi, kun siellä ei ollut mobilisoitu heti koko kansaa. Meillä oli, vaikka ei sitä tyhmempi heti huomannut, eikä vieläkään. Sodan jälkeen oli aika etsiä uusia kasvoja, mutta ei uutta kaljua. Sehän yritti se Pihkala saada minua ulos SVUL:n puheenjohtajan tehtävistä. Tai se osannut edes juntata. Se yritti puhumalla, mutta tuli vaiennetuksi. Ei niin tyhmä mies lyö minua tempuillansa. Minä lähdin siitä sitten hyvälle, kun tuli muuta tehtävää. Oli edessä suuria tehtäviä, suuri aika. Puutavaraa metsistä, vesivoimaa pohjoisen koskista ja rahaa Kansaneläkelaitoksesta. Sehän sai nyt uuden vakanssin ja tehtävän. Nyt Kansaneläkelaitoksesta tuli voimalaitosten rahoittaja. Kolmas roolini Suomen historiassa oli oikeusministerinä, sitten sisäministerinä. Olla kansallinen erotuomari, riitojen ratkaisija. Piti osata säännöt ja piti osata tulkita niitä, aina sen mukaan, mikä asia oli kysymyksen alaisena. Ahvenanmaa on Suomineidon vasen jalka. Samalla se on sen akilleen kantapää. Siis suojaton ja vaaran alainen. Kekkosen rooli oli olla erotuomari Mannerheim ja Tannerin välillä, sisäministeri kun oli. Ne olivat Münchenin kriisin päiviä, syys-lokakuun vaihteessa 1938. Neuvostolaivasta lähti liikkeelle ja höyrysi lenttä kohti. Kohti Ahvenanmaata arvelivat sotilaat ja Mannerheim.
Mannerheim halusi heti miehittää varmuuden vuoksi Ahvenanmaa suomalaisilla joukoilla, ennen venäläisiä. Tanner vastusti ehdottomasti ja hänellä oli sosiaalidemokraattien ääni taskussa. Minä halusin kysyä sotilailta, että olisiko käytettävissä olevilla joukoilla edes mahdollista miehittää Ahvenanmaata. Ja vastaus oli, että ei. Niin Kekkonen ehdotti, että Mannerheim saisi oikeuden aloittaa Turussa miehitys- ja kuormausharjoitukset. Kyse oli pataljoonan suuruisesta joukosta, että niin pientä se oli. Sosiaalidemokraatit vastustivat. Hallitus hyväksyi silti Kekkosen ehdotuksen. Hyväksytty! Laivausharjoitus alkoi, mutta joukot pysyivät satamassa. Ne eivät ehtineet liikkeelle ennen kuin tämä suuri eurooppalainen kriisi laukesi. Mutta oli siinä kyllä mukana toden tuntua. Kriisi oli vakava. Ihmiset nostivat rahoja pankista ja olivat hysterian partaalla. Sehän ei auttanut mitään. Mutta se oli hyvä harjoitus. Semmoinen karttaharjoitus. Seuraavan vuoden eli syksyn 39 varalle. Silloin se sitten alkoi. Säipän johtama etsivä keskuspoliisi, niin kuin me sitä silloin sanoimme. Oli sen nimi mikä hyvänsä. Se oli vetänyt Petsamosta niin suuren nuotan, että siitä riitti rantakalaa aina Kemin kaupunkiin saa. Asia oli näin, että Petsamo, juuri valtakuntaan liitettynä, oli niin villiä maata, että siellä menivät kolttien, kommunistien ja jääkärien polut niin pahasti ristiin, että niitä piti selvitellä Kemiin etsivässä poliisissa. Todistuksia alkaa löytyä, sanoi etsivä, kun työhön rupesi. Oli tapana sanoa. Oli ollut Säipällä, Hillilällä ja minulla. Mutta nyt oli toinen aika, niin että minä olin sisäministeri ja Säipä etsivän poliisin päällikkö. Sillä yksi vaati jo ylimääräistä saunavuoroa, niin kuin kertoisi yhtään mitään. Ja Hillilä, Lapin läänin maaherra. Ehkä se saunassa pehmiäisi. Mutta tässä ei auta kuin kovat otteet. Näissä tutkittavissa aiku tauti pahenee, kun se pitenee. On kuin kaksi kiveä vastakkain. Mutta onko niin, että kolme liian nuorta ja julmaa miestä, joiden edessä joutuu temppimään tekojaan. Taikka keksimään satuja. Jos meillä on liian hyvä joukkue, Hillilä, Säipä ja Kekkonen, niin että pitäisi saada tähän viestijoukkueeseen utera ankkuri, joka sitten romahduttaisi kaiken. Sellainen ankkuri, joka ei ole paljon mitään. Mutta joka alkaa kuultavalle yhtäkkiä puhua. Niin samaan tekevää. Ehdotetaan sellaisen miehen hankkimista. Meitä se nauratti, kun ajattelimme menneitä vuosia. Kuinka me olimme olleet kirjanpitäjiä, pöytäkirjanpitäjiä, kuulustelut. Mutta nyt oli toiset miehet tulessa. Ja se näkyi. Tulosta ei alkanut syntyä. Perukkeita vain. No, ajateltiin Hillilän kanssa, että antaa Säipän poikien yrittää. Ei pidetä kiire. Mutta kiirus siitä sitten lopulta tuli. Ja ase laukesi kuulustelijan kädessä. Minkä takia se nyt siinä sitten olikaan? Itse puolustukseksi. Oli yhtä jääkäriä vähemmän. Niin että jos minä en olisi ollut liian nuori jääkäriksi, niin pian olisi varmaankin minun vuoroni. Sehän oli tämä pajakka entiseltä mieltään se, joka läskikapinan aikana antautui ja antoi kommunistille 12 tuntia vapaata vetäytymisaikaa. Nyt sen nimi oli Pajakka, jääkärikapteeni. Se sanoi, että sellaista rahaa ei ole vielä painettu, jolla hänet oli ostettu. Kaksi muuta epäiltyä jääkäriä oli myös nimensä suomentaneita miehiä kumpikin. Jääkärikapteeni Valmari Sammelo, entinen Sundqvist sekä jääkärikapteeni Tauno Karanko, entinen savolainen. Se oli vaan muuttanut nimensä. Ei kai suomalaisuus!
Ei kai suomalaisuus tässä maassa sentään rikos vielä ole. Kun ei ole sekään, että mies on jääkäri. Mehän lähdimme siltä haaskalta. Hyvin hiljaa eri suuntiin. Säipä, Hillillä ja minä. Sitähän minä en tiennyt, että minulla oli ministerin päiviä jäljellä enää 27 päivää. Sillä 31. minä olin entinen ministeri. Viideksi vuodeksi, mutta en minä sitä silloin vielä tiennyt. Mutta se oli kuitenkin viimeinen meidän sellainen nuorten miesten ilta, se ilta siellä Kemissä. Neljäs roolini Suomen historiassa oli se, että minut oli sotien ajaksi talletettu sivuun kasvamaan korkoa. Toiselle pankkikirjalle, jossa nimenäni oli, tai nimimerkkinäni, Pekka Peitsi. Mutta ensin oli käytävä sota. Minusta tuli virastovaltuutettu vuonna 1943. Sitä ennen olin taas hoitanut suuria joukkoja, nimittäin siirtoväen huollon johtajana. Aina riitti suuria joukkoja, suuria tehtäviä minulle. Mutta vuonna 1943, me siis minä, Hillilä ja Säipä ja Vilkunakin, kokoonnuimme ja kävimme lävitse suuren neuvonpidon, että mitä oli tehtävä nyt. Kun kävi selväksi, että Saksa olikin häviämässä sodan. Se oli jo hävinnyt taistelun, mutta taisteli vielä. Piti kääntää hyvässä vauhdissa oleva kelkka keskellä alamäkeä. Ja minähän vauhtia alkaa kiskoa sitä takaisin lähelle. Sitä se tarkoitti. Se reki oli täynnä kiviä. Hautakiviä. Niin se oli. Ei auttanut. Jonkun se oli tehty. Siis minun. Ja minulla oli riittänyt suuria tehtäviä koko vuosisadaksi. Sillä tämä on minun vuosisatani. Ja se on suuri vuosisata. Tuntui vähän tutulta ja samalla oudolta, että junalla Kemiin niin kuin syksyllä 39, kun se jääkärijuttu oli siellä. Tuttua se oli. Se oli marraskuuta Rovaniemellä. Lääninhallituksen talossa, jota Hillilä isännöi, maaherra kun oli. Käytiin lävitse 3 vuorokautta kestävä pohti. Puhuttiin, saunottiin, syötiin, kuunneltiin radiosta, että miten Stalingradissa, että mitenkäs siellä. Istuttiin yöpuvuissa, eli pyjaamissa. Ja kyllä siinä kuppi sousi kädestä käteen. Se oli vähän niin kuin kvartetti, että jokaisella miehellä oli oma äänialansa, mutta sanat olivat yhteiset. Sitten kun se johtopäätösten aika tuli, että kyllä me oltiin se sota hävitty ja Saksa oli jo hävinnyt. Minun oli miehittämättömässä maassa venäläisten kanssa toimittava niin, kuin maa olisi jo miehitetty, jotta sitä ei miehitettäisi. Se oli 5. roolini Suomen historiassa. Enkä kohdannut tässä työssä paljon ymmärrystä. Vihaa ja katkeruutta kylläkin. Jokseenkin tasan 2 vuotta Rovaniemen neuvottelupäivistä, eli meidän 4 miehen kokouksesta, tuli Kekkosesta taas ministeri. 3. kerran, mutta ei viimeisen. Ministeristä on hyvä puhua sukunimellä hänen itsensäkin. On se sillä tavalla vähän virallisempaa. Paasikivellä täytyy pääministerinä olla aika tuttua, että Venäjällä on maassa tahtonsa ja edustajansa, kun hän oli ollut keisarinvallan aikana senaatissa. Meistä muista se tuntui oudolta. Se, että venäläiset olivat maassa, ja minä olin sen hallituksen oikeusministeri.
Siinä oli oikeutta myös sovellettava, jotta se ei menisi kaikki. Valvontakomissio oli perustuslaki, joka kävi muiden lakien ylitse. Oli voitettava aikaa ja annettava myöten, kun oli pakko, mutta pidettävä pintansa. Sotilaat valmistelivat aseita kätköön, sissisotaa varten. Se on viimeinen mahdollisuus. Ja se meillä on aina. Mutta sissisota miehittäjää vastaan on samalla sisällissota oman kansan kesken. Eikä sitä pidä valmistella. En tahdo elää sisällissodan aikaa toista kertaa. Paasikiven kanssa oli aina mukava jutella. Hänen kanssaan olin aiemmin useinkin ollut eri mieltä, mutta nyt ajattelimme samalla tavalla. Hän kaipasi juttuseuraa, sillä hänellä oli Mannerheim presidenttinä. Ja tämän kanssa käydyistä keskusteluista hän sai kyllä tarpeekseen. Lisäksi Paasikiveä rasitti se, että hän tahtoi olla ja näytellä olevansa presidentti ja nuoret. Ja olikin. Mutta vuodet kuluivat. Ja hän hermostui siihen näytelmään. Siihen, että oli näyteltävä kiirehtimättä. Olevansa nuorempi kuin 4 vuotta vanhempi mies. Joka kyllä oli jo sairas ja väsynyt. Mannerheim asui täällä, missä minä nyt. Hän ei oikein viihtynyt siellä linnassa, koska se oli hänen entisen esimiehensä ja hallitsijan palatsi. Niin että meitä oli 4 kerrosta tässä Voilin kakussa. Nikolai toinen, Mannerheim, Paasikivi ja minä. Sitkeätä joukkoa. Kuudes roolini Suomen historiassa oli talouden siinä vaiheessa, kun oli annettava työtä ja maata pienelle ihmiselle. Samalla kun oli perustettava Pohjois-Suomeen ja maahan uutta suurteollisuutta. Ketään ei nyt jätetä yksin. Kuokalla ja kirveellä raivaamaan kivistä ja kannukkoista korpea. Kosket valjastetaan jauhamaan sähköä etelän tehtaille. Ja pohjoisessa saa Veitsiluoton luvan karkoittaa nollarajan yöttömän yön maahan revontulten taakse. Nollaraja on tiukka raja talousmetsän ja sen luonnonmetsän välillä, joka on niin kaukana, ettei sieltä kannata kuljettaa. Sehän kiemurtelee läheltä pitkin joen varsia. Mutta mistä rahat? Kansalta. Kansaneläkelaitokselta tietysti. Sehän oli jo sodan aikaisen työnsä tehnyt. Niin että nyt oli aika koota pienistä rahoista suuria ja antaa niiden pyöriä. Se oli raju raja, se nollaraja, jonka takana vain luonnon lait olivat voimassa. Mutta talous tietymättömissä. Sai siellä puu omia aikojaan yksin edestää, kuivua ja kuolla, kaatua ja mädätä. Ei se isänmaata hyödyttänyt. Tässä yhteydessä teen yleispätevän havainnon. Kirkkaat keväiset päivät lentävät kuin kurjet tai nuolet. Syksyiset päivät kahlaavat savessa ja syvissä ojissa. Niin kuin sitä oikein miettii, niin jokainen syksy
on syksyn 1944 muistomerkki. Jokainen kevät muistuttaa kevään 18 kirkkaudesta. Jokainen kaunis kesä on kuin muisto tai kopio kesästä numero 39. Talvet oman itsensä kuvia tai kuvatuksi. Sijoilleen sulavia lumiukkoja. Mutta syksyllä 1944 harjalaiset matkustivat ympäri maata etsimässä kadonneita tavaroita ja maata viljeltäväksi. Ja maata oli saatava vaikka pakkootoon, kun armeijalle hevosia. Hevoset tulevat joskus takaisin, mutta se, joka antoi maansa, tiesi sitä katsoessaan, että se oli luvattua maata, mutta toiselle luvattua. Ei sitä takaisin saisi. Onko maallamme malttia vaurastua? Minä kysyn. Luterilainen hengen perintömme selittää sen, että työnteko on kuin rukoilemista. Se tuleva hyvä tulee maksettavaksi tulevaisuudessa. Arki ja työ pyhittävät harmonissa toinen toisen. Itsensä ja toisensa. Ne ovat sillä tavalla syksyisen harmaasti naimisessa keskenään. Arki ja työ. En ole havainnut tätä ilmiötä muualla. No miten ihmeessä me saimme rahoitettua niin suunnattoman rakennustyön ja sodan jälkeisten tuhojen korjaamisen? Lainaamalla. Valtion velkakirjat eli obligaatiot olivat varmoja papereita. Niissä oli valtionkonttorin nimi ja asianomaisten johtajien allekirjoitukset. Ja takaajana inflaatio. Se, mikä ennen oli yksityistaloutta, oli nyt osa valtion taloutta. Voisi sanoa, että niin kuin joki saa vettä valuma-alueeltaan, niin valtiokin ohjailee koko ajan suuntaa rahavirrat uudella tavalla. Raha on niin kuin valtion valtava tekokäsi, joka ulottuu joka taloon ja tölliin, eikä valtio tätä kättä ummessa silmin käytä. Liikevaihtovero oli ratkaiseva keksintö jo sodan aikana. Ihminen ei edes huomaa maksavansa veroa, kun hän vain luulee ostavansa ja maksavansa ostoksensa, tyytyväisenä siitä, että rahat riittävät. Mutta samalla kertyy veroa niin kuin kansan kukkaro olisi kulta muni ja muniva hanhi tai ankka. Valtio kuorii jokaisesta ostoksesta kerman päältä ja syöttää sen ihmiselle takaisin jossakin muussa muodossa. Eikä kaikkien kansalaisten tarvitse ymmärtää sitä, että mitä useamman kerran ja nopeammin vuodessa raha kulkee ja kiertää kansan kädestä valtion kukkaroon ja sieltä taas takaisin, kun pilveä kokoava sade ylämailla, missä se sataa vetensä ja niin virtaa vesi ja rahavirta sulana hopeana, synkkien korpien lävitse, kultaisten ja hopeisten kalojen hyppiessä, sen kimaltelevalla pinnalla. Puhun nyt pääministerinä. Ihmiset ovat jo oppineet pitämään minua menevänä miehenä, mutta väliaikaisena ilmiönä kuin linja-autoaseman lasipalatsia. Tilapäistä rakennelmaa, joka on muuttumassa jo pysyväksi itsensä muistomerkiksi. Kekkonen, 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 Kekkonen.
151. 7. roolini Suomen historiassa oli Paasikiven pääministerinä ja työrukkasena. Aina siihen päivään saakka, kun minun presidenttikauteni alkoi, jota maa juhli ryhtymällä yleislakkoon ja työsaartoon. Eivätkä talonpojat tyytyneet vähempään kuin luovutuslakkoon. Minä kotiuduin Sylvin kanssa tänne Tamminiemeen, jossa Mannerheimkin oli viihtynyt, mutta eihän täällä kummittu. Koskas minä olen käynyt täällä ensimmäisen kerran? Ehkä se oli kesällä, kesäkuussa 1944, kun yritin saada vauhtia asioihin, eli saada aikaan rauhanhallituksen. Ei ole helppoa saada vauhtia asioihin ja tapauksiin, jotka muutoinkin jo liikkuvat liian nopeasti. Ribbentrop oli edellisenä päivänä tullut lentokoneella Saksasta ja Venäjän armeija kiirehti ratkaisua Karjalan kannaksella. Maan hallitus oli ulkona asioista, kuin se olisi ollut pakolaishallitus jossain vieraassa, tyhjenevässä kaupungissa. Minulla oli vaikeuksia. Paasikivi oli kuin isäni, josta minun oli vaikea päästä irti. Varjo, joka seurasi minua. Sehän oli valaistumisen aikaa minulle tämä syksy 1956, vain 12 vuotta vuoden 1944 jälkeen. Kun sumu nousi merestä ja lehdet putosivat maahan, se kaikki jotenkin vahvisti ja sinetöi minut tämän maan presidentiksi. Aloin itsekin uskoa siihen, että olin presidentti. Minun oli nyt osattava liikkua, ajatella ja toimia taloudellisesti kuin lintu, aikaa ja voimia tuhlaamatta. Presidentin asema on hiukan hankala siksi, että nyt ne alkoivat kuvitella, että demokratia on sitä, että Kekkonen saadaan kaadetuksi. Ja parlamentarismi sitä, että minä hyväksyisin minkä tahansa hallituksen. Ei käy. Minä aloin tehdä muotokuvaani, sillä joskus se oli tehtävä. Presidentillä on suuri rooli pienessä ja alkeellisessa maassa. Suomalainen keskiluokka alkoi tehdä minusta omaa kuvaa mielessänsä. Ja se siitä tuli. Minua on syytetty kaikesta. Alkaen lampaaseen sekaantumisesta aina valtionpetokseen saakka. Oli minulla ankarat syyttäjät nurkan takana. Oli Akateemisen vapauden liitto. Kansan isänmaallinen liike hengitti vielä, vaikka sen lehtisuunnan aika oli jo poissa päiviltä. Suunnan aika, eli petoksen hetki. Siltä se minusta näytti. Mutta katuojasta ei nouse miestä eikä ojasta härkää, kuten uudempi sanalasku sanoo. Niin että, kuten olen todennut, ampua ne eivät uskalla ja tiineeksi eivät saa. Se sana pitää. Akkoja ne ovat. Sylvi sanoi, että se on suomalaisen keskiluokan sielumaisema. Se viha, hulluus ja pahuus, jonka ne ovat nimittäneet Kekkoseksi. Erkko meni vielä pidemmälle, tämä suomalaisen keskiluokan edusmies. Että päätti, jotta Kekkosen nimeä ei saa lehdenpalstoilla lausua, eikä sanoa niin kauan kuin Kekkosen ura on kesken. Ura tarkoitti elää. Sylvi sanoi, että tämä on yhden miehen maa. Ja minä olen siis se toinen ja joutavallis. Minä olen oppinut vuosikymmenten mittaan kuuntelemaan ja pitämään Sylviä yhä korkeammassa arvossa. Ja luottamaan häneen aina. Urho. Urho.
Sinä voit kyllä minun puolestani elää vapaasti naisystäviesi kanssa. Mutta sinun urasi takia ei erosta puhuta. Sinä olet vapaa mies. Eikä hän vaan kuvittele tai luule, että nämä naisystävät ovat naisystäviä. Sillä tavalla naisystäviä. Nämä ystävättäret, taikka ystävätär. Eikä hän vaan kuvittele. Mutta sillä puheella asia oli selvä, eikä siitä enää koskaan puhuttu. 8. roolini Suomen historiassa oli se, että minun oli jokaisen presidenttikauteni jokaisena päivänä pelättävä ja varottava sitä, että minua ei enää valittaisi uudelleen, vaan että tämä maa jäisi poliittisen keinottelun alaiseksi. Sillä taistelulla oli hintansa. Minä halusin pitää sotilaat tästä kahakasta kaukana. Minä hoidin sen kriisin itse. Sillä sehän oli saanut presidentin vaaleista alkunsa. Kun minä näin edessäni korkea-arvoisen jääkäriupseerin, tai kenraalin, saatoin nähdä, mitä minun nuoruuteni unelmasta oli tullut, enkä pitänyt näkemästäni. Se oli syksyä se, ja talvi siitä tuli, ja presidentin vaalit valitsivat minut uudelleen. Minä olin presidenttikauteni ensimmäisistä päivistä asti tiennyt sen, että minun oli pelättävä virkani puolesta. Sillä kun ystävistä tulee pettureita, alkavat viholliset käydä salaliittoa minua vastaan. Yhden kauden miehenä minä olisin ollut vain sellainen toimituspresidentti, jos niin voi sanoa. Siis niin kuin toimitusministeriä, kun uudet vaalit on jo pidetty. Mutta uutta hallitusta ei vielä ole saatu aikaan. Sehän oli se akseli, kokoomus, sosiaalidemokraatit, jotka tämän akselin tekivät. Niin, että ei minulla turhaan ollut huoneistoa sen varalle, että täältä tulisi muutto, vaikka olin tänne tottunut. Siksi meidät oli ensin murrettava ja häväistävä, ja he nyt sen uskaltavat toimia näin, luottaen, että kansa äänestää käskyn mukaan, vaikka luulee äänestävänsä vapaasti. Mutta jos me saamme nyt voimakkaan protestin, niin olemme varmaan protestin. Niin silloin. Ja taas säilyy. En olisi saattanut kuvitella, että Suomen kansa on niin poliittisesti valistumatonta, että se olisi antanut tuolle moraalittomalle demagogille Vennamolle ääniä kuin kilvallaan. Tietenkin talousasiat antavat Vennamolle vauhtia, mutta ei tätä voi normaalilla järjellä sittenkään käsittää. Jos olisin tiennyt, millaiseksi vaalit ja tulos muodostuu, en olisi ehdokkaaksi ryhtynyt. Poliittiset keinottelijat ovat varjomaisia olemassa. Ja voivat sen takia, että ovat varjoja, kasvaa hyvinkin suuriksi hahmoiksi seinälle. Mutta niillä on myöskin se ominaisuus, että kun ne joutuvat paniikkiin, niiden varjot pakenevat miestä nopeammin, siis pienemmiksi. Mieleni tekisi mennä televisioon ja sanoa, että lyön rukkaset pöytään, sillä en aio olla kaikkien saatanan kusareitten haukuttavana.
Niin. Saksa sai sen nuottikriisin aikaan. Saksan varjo ilmaantui taas historian näyttämään. Ikään kuin olisi tulossa lentokoneella tänne. Varjo. Ei mies. Saksa varusti pientä tai suurta armeijaa. Mutta venäläiset osasivat mitata asian suuruutta, sen varjolla. Kyllä minä olisin ollut vähän liian nuori ja nopea eläkeläiseksi. Niin kuin Honka oli presidentiksi jo vanha ja hidas. Sitä valittaessa oli riittänyt meritiksi se, että se ei ole Kekkonen, eikä mitään muutakaan. Kuulema säntillinen ihminen ja virkamies, jolla oli hyvä yhteiskunnallinen sydän ja vanha suku. Pahinta olisi se, että jos nähtäisiin, että kuka tahansa voi ja osaa hoitaa presidentin tehtävä. Kuka tahansa, joka siihen on valittu. Tätä ei saa taas sanoa ulkopuolisesti. Nyt on vaan muistettava, ettei presidentti tee päätöksiä yksin, vaan valtioneuvoston läsnä ollessa. Yksin hän voi miettiä, mutta valtioneuvosto on hänen kaikupohjansa. Muuten eivät asiat hoidu asianmukaisella tavalla. Ulkoministerinähän minulla oli Ahti Karjalainen. Nuori ja lupaava kyky, joka oli minulle hyväksi avuksi ulkoasioissa. Hän oli minulle ehdottoman luotettava. Talousmiehiä ympärilläni minä epäilin, että olivat luopumassa minusta. Liikemiehistä, Valdeen, Herliin. Ja Enzo Gutzeit olivat ainoita, joihin minä saatoin luottaa. Heillä oli tajua, että Neuvostoliitto on ja on oleva meidän suurin kauppatuttavamme tai ystävä. Sen talous laajenee. Se on suuri ostaja ja tavaran toimittaja. Ja hyvä maksaja. Toista sellaista asiakasta ei ole koko maailma. Mutta meillä on. Siitä nootistahan minun piti puhua. Suomalaiselle on iskostunut hirveä pelko noottia kohtaan. Ensin tulee nootti, sitten aletaan neuvottelut ja sitten alkaa sota. Ei se niin ole. Nootti on ulkopoliittinen tapa tehdä käsityksensä toiselle maalle tiettävä. Aivan kuin ukaasi on kotimainen käskykirja. Sehän on sama kuin pelästyisi puhelimen soitto. Siksi, että se saattaa olla merkki huonoista uutisista. Ei tarvitse pelätä. Täällä puhelin ei soi. Niin? Heillä oli tarkoitus tehdä vallan keikaus eli kaappaus. Ja he kuvittelivat, että Venäjä sitten lähettäisi heille siitä onnittelunsa. Mutta ulkopolitiikassa on varovaisuus tärkeämpää kuin viisaus. Se on monasti nähty. No en minä kiellä heitä äänestämästä minua. Mutta liian moni on kyllä jo käynyt petturien portilla. Ei sieltä ole paluuta. En minä sitä tilannut. He sen tilasivat kirjallisella vahvistuksella, että eikö näin komea Honkaliitto ole jo nootin arvoinen. Se kysymys hän sai vastaukseksi nootin. Se nootti kriisistä. Se vain sattui sellaiseen saumaan se presidentinvaali, että Saksa oli liikkeellä samaan aikaan. Ei se niin harvinaista. Sama oli vuonna 1944, kun Mannerheimista tuli presidentti. Kyllä se aina ulkovaltoja kiinnostaa.
Suomen presidentti määrää ulkopolitiikasta. Hän voi vielä valita sen kulkemaan Saksaan päin ja kääntää selkänsä Venäjälle tai päinvastoin. Ei tainnut olla täyskäännöksen aika tällä komennolla. Etykpäätösasiakirjan allekirjoitus Finlandia-talossa elokuun ensimmäisenä iltapäivällä. 35 korkean tason nimeä... Yhdeksäs roolini Suomen historiassa oli se, että minä muutuin Suomen historiaksi. Ja Suomen historia minun vuosisadaksi. Euroopan poliittiset johtomiehet allekirjoittavat asiakirjan, jolla heidän nimikirjoituksensa antavat tosiasiallisen poliittisen velvoittavuuden, joskaan eivät juridista sitoutuneet. Etyk oli ennalta annettu kansainvälinen syntymäpäivälahja minun 75-vuotisen varrella. Asiakirjassa vahvistetaan paljon sellaista, joka muuten... Täällä tehtiin enemmän kuin allekirjoitettiin laajapohjainen sopimus. Täällä valtiot ottivat puolisokseen rauhan hengen. Uskallan sanoa. Tämä sopimus on saanut aikaan, että nyt rauha ja rajat on sementoitu niin, että dementoiduissa oloissa ja valvonnassa rauha säilyy. Ja ennen kaikkea asiakirjasta nivoutuvat yhteen... En olisi ihmetellyt, vaikka joku olisi jatkanut Chamberlainin kuuluisia sanoja Münchenin sopimuksen päiviltä, jotka lupasivat Eurooppaan peace for time, eli rauha meidän elinajaksemme, lisäämällä siihen, että and for eternity, ja ikuisiksi ajoin. Euroopan rajat on nyt ikuistettu, voisi sanoa, ja jokaisella valtiolla ja valtion päämiehellä on paikka ja kansalle tilansa ja alansa. Se on kuin putslepeli, niin että vaikka sen sekoittaisi, niin se on aina koottavissa. Samaksi pysyväksi kuvioksi niistä paloistakin. Länsi lahjoitti Venäjälle sen valloitukset kuin kypsänä hedelmä. Keskellä kesää, kaiken mitä se oli omistanut itselleen. Mutta lännelle se antoi varmuuden siitä, että näitä rajoja ei sitten muuteta. Se oli kuin takaus ja vastatakaus sillä tavalla, että nyt historia oli tehnyt työnsä valmiin. Ja tätä sopimusta oli niin kauan hiottu, että kun se oli edessä valmiina allekirjoitettavaksi, niin tuntui kuin olisi allekirjoittanut tyhjä paperi. Olivatko aivan kaikki Euroopan hallitsijat kokoontuneet samaan aikaan yhteen paikkaan kuin neandertaan ihmiset? Miten minä saatoin niin täydellisesti onnistua tässä suuressa ulkopoliittisessa hankkeessa, joka aluksi oli katkera ruokalaji länsimaille? Ja silti vielä, vaikka rajat oli vahvistettu, antoi Yhdysvaltain samanaikainen Baltian politiikka, joka ei tunnustanut Baltian liittymistä Neuvostoliittoon. Baltian pienille ihmisille. Turhaa, väärää ja tuhoisaa toivoa. Tosiasiat ovat tosiasioita ja 50 vuodessa mikä tahansa asia muuttuu tosiasiaksi. Tähän tilanteeseen on tullut uusia mielenkiintoisia piirteitä. Sen pelin kuviot ovat vähän muuttuneet, on tullut monenlaisia uusia kuvioita, ja minua tietysti kiinnostaa katsoa, että selviänkö minä tästä.
hidastelisi muutamalla, kun aikoisi asettua taloksi, siis presidentiksi. Katselin sitä Koivistoa jo vähän syrjä silmällä, kun asioista ei tahtonut tulla valmista. Mietin, että panen siihen vähän vauhtia ja liikettä potkaisemalla sitä noin kuvaannollisesti. Ajattelin, että se väistää ja väistää, kun minä palautin sitä. Mutta minulta taisi irrota kenkä tai jalka, kun se ei väistynyt tai väistänyt. Enkä minä sitten osunut. Kymmenen roolini Suomen historiassa oli se, että... Se oli se, miten minusta tuli olkikupa. Eikö se ole se vanha satu, miten olkikuosta tehtiin kuningas? Pukemalla sen päälle kuninkaan vaatteet niin, että siitä tuli variksen peläti. Nyt minulle kirjoitettiin muistelmia, joista minä en muista kuin vuosisatani nimen ja oman nimeni. Kekkonen Urho. Se Kekkonen on se nimi. Ja se Urho on niin kuin arvonimi tai titteli. Minulta oli yritetty kysyä kaikenlaista sinne menneisyyteen liittyvää. Mutta... Minun oli vain sanottava, että kaikki selviää aikanaan. Tämäkin asia on selvitettävissä, kun se asetetaan yhteyteensä. Mutta mihin yhteyteen ja miten? Sitä minä en tiedä sanoa. Mutta vielä on niin, että... Ei minulta kahta kertaa samoja asioita kukaan uskaltanut kysyä. Eihän se mikään Koivisto, vaan se oli kuin kivi koskessa. Aina vaahtopäänä, otsa kiehkurana. Ja minä aloin mielessäni kutsua sitä sillä nimellä, että kivi koski. Se oli ikään kuin muistikeino, niin että siitä minä muistan sen Koiviston. Näkymätön käsikirjoitti muistelmia, joita puhumaton suu saneli. Ei siinä mitään ihmettä ole, taikka ehkä näennäisesti on niin kuin silloin, kun sanotaan, että seiväs taittuu vedessä. Eihän se taitu. Mutta se näyttää menevän toiseen suuntaan kuin mitä menee. Ja siksi tuulastajan äpärän piikki menee omia menoja. Jos ei tiedä ja osaa, mitä metkua seiväs veteen upotettuna saa silmissä aikaa. Tulipahan vähän pitkästi sanottua. Mutta tuli silti. Niin että... Kun minä luen tekstiä lähilukuna sananmukaisesti, niin kun minä tein kynämerkintöjä sivuun laitaan, niitä tuli aina kaksi ja vierekkäin. Ja niin kuin olisi iskenyt atroimella ohitse. Tällä Kekkosella, joka oli minun asuntoni, oli niin vahva tahto, että se sen lopulta mursi. Oli se sellainen koski se tämä vuosisata, että kuka sen yli osasi kahlata, tiesi jo siitä jotakin.
perässä kahlaavia, köyteen ripustautuvia. Kyllä löytyy aina joka virtaan. Niin tähänkin, joka on minun vuosisatani. Siinä virrassa se koivisto hengitti niskaani kuin hirvi. Kun Mannerheim asui täällä 1944, hän oli vasta 77-vuotias. Minua eli Kekkosta 4 vuotta nuorempi. Yhtä paljon nuorempi, mitä Paasikivi oli aina Mannerheimia nuorempi. Eli juuri ne 4 vuotta, joka on paljon, mutta ei vuosien myötä mitään. Olin alkanut pitää kävelykeppiäni eteisen samassa maljakossa, missä Mannerheimkin piti kävelykeppiänsä. Kävin vanhalla hautausmaalla. Sinne oli pystytetty vanhan väen muistomerkki ja yhteinen hautakivi jääkäreille, eläville ja kuolleille. Ikään kuin salaa, tai ainakin kenenkään huomaamatta, väärällä lähettäjän nimellä. Sillä sen lähetti sinne tämä minun aikani. Eikä se olekaan mikä tahansa lähetti. Kävin sitä tervehtimässä. Läsnäolollani kunnioittamassa. Tavasin kivestä. Tämä kivi turhassa maailmassa tahtoo sanoa, me kiitämme sinua synnyinmaa, että sinä tahdoit kutsua meidät. Eikö sinä ole kivi? Ei vaan kielivirhe. Eikös pitäisi sanoa, että me kiitämme sinua synnyinmaa, että sinä tahdoit kutsua meitä? Ei ole. Kyllä se meidät kaikki ne kutsui ja tahtoi. Lähetti tielle ja antoi elämälle tehtävän. Ihan kokonaisesti. Niin juuri. Kun on kahlaten ylitettävä ajan kuohuva virta, on aina kysymys siitä, kuka kahlaa edellä. Oi keisari. Vielä minä tahdon sanoa, että 2 lahjakasta miestä minä olen tässä maassa tavannut. Rytin ja Koivista. Ovat oikeita ihmeen lapsia kumpikin. Niin lahjakkaita, ettei sellaisia miehiä pitäisi päästää koulusta. Ei koulusta eikä yliopistosta. Sillä siellä on lahjakkuus arvossaan. Siellä siitä ei ole haittaa. Ryti sai tämän maan 2 kertaa lähes sortumaan. Talouden ja varustamattoman puolustuksen alalla. Mutta Koivisto on vielä lahjakkaampi. Hänen jälkeensä minä pelkään, että tämä maa on konkurssitilassa. Tämä nyt on vaan minun käsitykseni. Outoa, että tulevaisuus on aina sumun takana. Mutta menneisyys niin kirkas ja läpinäkyvä. Se on aina muistettava, eikä sitä ole koskaan unohdettava, että ensimmäinen, vaan ei viimeinen tosiasia
tämän maan historiassa oli se, että olin liian nuori jääkäri.